Moro! Mä oon ja tässä tulee muutaman sananen Suomi-Venäjä-seuran uusimmasta kuprusta. Tai pikemminkin siitä, miten puolueet järjestelee tuonne järjestökentälle itselleen poliittisia läänityksiä, eli niin sanottuja tulonsiirtoautomaatteja, joita ruokitaan meidän veronmaksajien piikki. Nimittäin on käynyt ilmi, että suomi venäjä -seura on käyttänyt valtion tukea väärin ja maksanut itse omistamalleen yhtiölle lainvastaisesti äh, vuokria omista kiinteistöistään. Ja, ää, vielä ennen ministeriyttään keskustan Petri Honkonen oli tämän suomi venäjä puheenjohtaja. Sitä ennen ollut Katri Kulmuni, joka oli myös keskustan puheenjohtaja ja niin edespäin. Niin edespäin. Monta ää, isoa keskustavaikuttajaa on toiminut tässä seurassa puheenjohtajana ja hallituksessa. Ja tämä onkin tunnetusti ollut tämä Suomi-Venäjä-seura keskustan läänitys jo Suomi-Neuvostoliittoseuran ajoista asti. Ja Suomi-Neuvostoliittoseura perustettiin pahimman suomettumisen aikaan edistämään ö, kommunistisen itäisen diktatuurin, eli Neuvostoliiton etuja täällä Suomessa. Ja siinä puuhamiehinä ja naisina on keskeisesti ollut kepulaiset ja perinteitä jatkaa Suomi-Venäjä-seura vielä tänäkin päivänä meidän veronmaksajien rahoilla. Ö, mutta paljon kiintosampaa kuin Suomi-Venäjä-seuran historia on niin on se että miten ää, näitä läänityksiä tehdään ja miksi. Ja antakaa mä selitän. Ää, puolueella on tarve saada rahaa jostain, koska he tarvitsevat rahaa puolueorganisaation pyörittämisen, keskeisille poliitikoille vaaleihin, puoluesoturien palkitsemiseen palkintoviroilla ja niin edespäin, niin edespäin. Ja mistä sitä rahaa saa? No sitähän saa veronmaksajan taskusta. Ja miten tämä homma sitten lopulta toimii? No ihan ensimmäisenä esimerkiksi eduskunnasta pudonneet ää, tuota, entiset kansanedustajat tai muut tämmöiset puoluejohtajan lähellä olevat puoluesoturit perustaa itselleen jonkinlaisen ää, yhdistyksen tai useammankin yhdistyksen mielellään. Ja sitten nämä yhdistykset rupeaa hakemaan ää, julkiselta sektorilta eli tyypillisesti valtiolta ää, jonkinlaisia tukirahoja. Ja edelleen vallankahvassa kiinni olevat ää, tuota, puolueen ää, ykköspelurit, ollessaan esimerkiksi hallituksessa tai ministereinä, niin junttaa nämä tukihakemukset siellä kulisseessa läpi niin, että nämä uudet perustetut erittäin tärkeät ja suomalaisten hyvinvoinnin kannalta kriittiset uudet järjestöt niin saavat sitten haluamansa rahat. Ja kun nämä rahat sieltä sitten lopulta tulee, niin niitä tukirahoja aletaan tietysti käyttää mahdollisesti myös siihen, mitä on ajateltu tehtävän, mutta niillä ruvetaan tekemään myös palveluostoja esimerkiksi näiden järjestöjen perustamilta yrityksiltä. Tai sitten yhdistykset tuota, käy kauppaa keskenään näillä, näillä palveluilla ja näin ollen raha siirtyy sitten tililtä toiselle. Ja, ja tämä palveluosto on tärkeä sen takia, että niin kauan kuin ne tukirahat on sillä alkuperäisellä yhdistyksellä, tällä bulvanijärjestöllä joka joka tuota, saa sitä tukea sieltä, sieltä julkiselta sektorilta, niin niiden kirjanpitoa joudutaan jollain tavalla selventämään sinne tuen myöntäjälle, eli mahdollisesti ministeriölle tai vaikka sostelle esimerkiksi. Mutta kun se osto tehdään, niin se raha siirtyy sinne yhtiön tilille tai sinne toisen järjestön tilille, niin tämä kohtaloyhteys ja tämä läpinäkyvyys katkeaa. Eli käytännössä sen jälkeen valtiohallinnolla on hemmetin vaikeaa, puhumattakaan journalisteista, vaikeaa seurata, että mihin tarkoitukseen tätä rahaa oikein on pyörä. Ja, ja näin ollen sitä rahaa voidaan sen jälkeen jakaa esimerkiksi vaaliavustuksina nimettöminä vaaliavustuksina ää, tota, ää, puolueen ykkösvitjalle vaalikampanjointiin tästä voidaan siirtää puolueen käyttöön ja niin edespäin niin edespäin ja tämä on se. Kupletion. Tämän takia näitä, näitä seuroja on perustettu näin valtavasti. Sen takia tämä meidän koko järjestö korruptio himmeli on niin perun vaikeaa äh, purkaa, koska niin monella puolueella on, on äh, ainakin osa omista tulonsaantimetodeistaan kiinni tämmöisessä bulvanin menettelyssä. Mä oon ennenkin tätä vasemmistoliitto. Demarit tekee tätä ihan samalla tavalla. En tiedä tekeekö kokoomus. Jos tekee, niin aion pitää tulevaisuudessa huolen siitä, että tämmöiset järjestelyt lopetetaan. Mutta tällä kertaa kyse oli kuitenkin keskustasta. Ja, ja tämä on se maan tapa. Tämä on se järjestökorruption ää, tapa, jolla veronmaksajien rahaa kierrätetään poliitikkojen taskuihin. Niillä rahoilla voidaan tehdä myös ostoja puoluetovereiden uh, tuota, yrityksiltä ja niin edespäin. Niin edespäin. Ja tämä läpinäkyvyys, tässä on välissä käytännössä seinä. Kukaan ei pääse uh, sen jälkeen niihin rahoihin enää käsiksi ja tutkimaan niitä, kun ne on siirtynyt pulvanjärjestöltä toiselle tai yritykselle tai niin edespäin. Ja, ja tuota, sen takia näitä perustetaan. Ja nyt esimerkiksi keskusta ä, on ajanut läpi tämmöisen uuden ä, olympiarahaston tavoin toimivan ä, kulttuurirahaston ja ja tuota ä, täällä puhutaan että tasettöihin, kulttuurille. No mikä ihmeen tase? Meillä on 8,9 miljardia otetaan velkaa tänä vuonna ei meillä ole mitään tasetta, joka pitäisi laittaa mihinkään töihin, vaan meillä pitäisi tehdä aika, aika paljon kaiken näköistä semmoista, mitä tämä hallitus on ikävä kyllä vältellyt. Mutta jälleen kerran tehdään uusi, nyt tällä kertaa säätiömuotoinen himmeli, ja tätäkin on ollut keskusta tietenkin ajamassa eteenpäin, ja tämä uuden rahaston perustaminen tällä kertaa tapahtuu neljän säätiön voimintalaan Suomen kulttuurirahasto Kordelinin, Vihurisääti, rahastoja, ja Svenska Kulttuurfonde. Ok, no ne tukee vielä miljoonalla ja valtio laittaa pottiin toiset viisi miljoonaa. Muistaakseni osa näidenkin tuota, rahoista on tullut julkiselta sektorilta ainakin jossain vaiheessa. Eli ok, veromaksaja köhtyy viisi miljoonaa euroa, saadaan uusi säätiö, uusi järjestöhimmeli, johon voidaan sitten tehdä näitä hallituksia ja, kaiken näköistä muuta hömpäpömppää. Ja erikoisinta tässä perusteluna on se, että, että rahaston tarkoituksena on tukea suomalaisen taiteen kentällä asemansa jo vakiinnuttaneiden taidealan toimijoiden työskentely- ja kasvo, kasvun edellytyksiä. Eli jo valmiiksi paikkansa lunastaneet, täällä kulttuurikentällä paikkansa lunastaneet tuota, toimijat on saamassa lisää rahaa, ja en, en hetkeäkään epäile, etteikö tätä rahaa kanavoida esimerkiksi kepulaisille läänintaiteilijoille ja kaiken, kaiken maailman muille niin poppana-taiteilijoille ja viheltäjille, kun... Tämä raha voisi olla veronmaksajan taskussa ja hyödyttää meitä kaikkia sitä kautta. Mutta tämmöistä tämä ralli on ehkä keskustalaisista tuota, saavutuksista. Voidaan mainita myös tämä vake joka perustettiin Sipilä aikana vuonna 2016, josta Suomen Kuvalehti teki sitten vähän tutkivaa journalismia. Vuonna 2020 ää, ei oltu käytännössä saatu tehtyä niillä 2,5 ja puolella miljardilla, jotka veronmaksaja joutui Sipilä hallituksen takia tänne säätiölle tai tänne tuota lahjoittamaan, niin tuota, palkkoja oli saatu maksettua. Mitä muuta ei ollut saatu aikaiseksi. Ja, ja tuota, ilmeisesti tilanne on ollut... Ää, yli, reilusti yli puoli vuosikymmentä vielä tänne, Tän tuota, kuun alkuun asti, niin tismalleen sama. Toinen päivä kuuetta täällä ilmastorahasto, siis Marinin hallitus muutti tämän ilmastorahastoksi, ja toinen päivä kuuetta on uutisoitu tai tiedotettu täällä, että ensimmäinen rahastosijoitus on täällä tehty. En tiedä, mitä ovat tehneet kaiken muun ajan. Yli 20 ihmistä on täällä töissä, ja sitten on hallitukset ja, ja kaikki muut vastaavat himmelit. Että tällä tavalla tämä homma pyörii, ja käytännössä kaikki ne rahat, mitä esimerkiksi Veikkauskratia, eli tämä noin miljardin euron potti, mikä vuosittain veronmaksajan taskusta e, lahjoitetaan järjestökentälle, niin on isolta osalta tätä samaa. Kyllä Veikkausrahalla tehdään hyviäkin asioita, mutta meillä on käytännössä koko kansalaisyhteiskunta, lähestulkoon koko kansalaisyhteiskunta on orjuutettu tämän Veikkausrahan avulla niin, että et Veikkaus on ostanut itselleen suojelijan siellä järjestökentällä, Järjestökentällä, tai hirvittävän liudan suojelijoita järjestökentällä ja, ja piiri pieni pyörii rahavirtaa äh, veikkaukselta äh, tuonne ministeriölle, ministeriö jakaa äh, eteenpäin äh, sitten sosteja ja muiden kautta. Ja, ja, sitä kautta ne valuu myös sitten poliitikkojen taskuihin. Sen takia ex on aina, melkein aina paikka, jos olet pitkäaikainen puoluesoturi, niin aina löytyy paikka järjestökentältä jossain äh, viisi numeroista kuukausipalkkaa maksavassa Tuota, järjestössä, joka sitten ruokitaan näillä veikkaustappioilla, eli käytännössä veronmaksajien taskusta. Mutta tämmönen lyhyt oppitunti tällä kertaa. Piiripieni jatkaa ikävä kyllä pyörimistä, mutta sillekin hommalle toivottavasti tulee loppu. Lähitulevaisuudessa. En malta olla muistuttamatta, että eduskuntavaalit on vähän vajaa vojen päästä ja uh, meitsi ei ole näissä korruptioihin mukana, joten tarvitsee rahoitusta, joten pitäkää lompakosta ne kiinni ja säästäkää uh, en syksyä varten, niin pääsette sitten lahjoittamaan mun korruptiovapaaseen vaalikampanjaan. Mutta sen pidemmittä puheetta, palataan ensi kerralla asiaan. moro!